Anylo tässä, terve ja tervetuloa Allysirville Direwolf 20 modipaketin pariin, ja osa on 17. Täällä on paljon ihmisiä. Sanokaa moi. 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 Eli meillä on täällä Triki kyläs. Ja nyt kun ynnäilen, niin tää jakso tulee muuten, tätä kun kuvataan aika lämpimissä säissä kesällä, niin sitten luultavasti räntää ja luntastaa siinä kohdalla, kun tää jakso tulee pihalle. Mutta käykää kattoo Trikiini Twitch-kanava sitten, kun kerkeette. Mikä se oli sun nikki siellä? Triki. Onko se toi sama, mikä tuossa tässä? Triki AMT. Elikkä siellä on paljon Minecraftiin liittyviä juttuja ja paljon parempia kuin mitä... Tai sanotaan, että on rakenneltu paljon hienompia kuin mitä itse ettei. Mutta tässä jaksossa tarkoitus oli sitten tehdä vähän kraftaamista automaattiseksi. Eli katsotaan, toi Reborn Storage oli sellainen modipaketti, mikä mahdollistaa kraftausreseptien tekemisen. Ja mun täytyy sanoa, että hetkinen, pitäisikö me ensin katsoa tonne alakertaan toi vähän, että mihin me suunniteltiin, että laitetaan. Eli tuolla näkyy meidän solderer, niin mä ajattelin, että mä tähän alapuolelle vähän mainaisin sopivaa reikää tolle. Meidän tietokoneelle. Minkä kokoinen me sit nyt tehdään? Riittävän iso. Riittävän iso. Mut kun mä haluaisin, että se on semmonen sopivan kokoinen, että sen saa tehtyä tän jakson aikana. No jos se kolme CPU-t ja 6 storage. Joo. No eikö se ole ihan sopivan kokoinen? En minä etti. Katsotaan mitä tohon tulee. Elikkä nyt jos mä tosta sen laittasin, niin 1, 2, 3, 4, 5. 5 kertaa... 5 kertaa 3. Eli kää. Ei nyt tehdä vielä yksi tonne. Kyllä sitä nyt tulee iso. Ehkä jopa liiankin iso. Soihtu tonne. Ja tehdään sit siihen noi osaat. Eli. Viisaampi olisi laskenut etukäteen, paljonko näitä pitää tehdä, mutta pois se meistä. Kukas tää näitä viisaampi olisi? Jos mä teen noita 26, lähdetään katsoa, että miten menee toi ulkokehä ensimmäisenä, niin sitten on helpompi laskea sisäänkin. Ei enää riitä mihinkään. Paljon sä sanoit, että nyt olisi tulossa, katsotaan toi sisätilat. Tähän malliin, niin. Eli 2 × 3. Siis luuleks sä, että mä oon laskenut jotain vai? Eikö mä lasken tässä itse. Ootapas nyt. Eli 2, 4, 6. Paljon niitä piti olla? Niin, jos tekee 3 niitä CPUita ja sitten niitä diskejä, se 6. Joo, no niin, tästä just sen kokoinen tulossa. Kato. Eli mä tarvin vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tonne ulkopuolelle ja viisaampi olisi laskenut paljon kuin sisäpuolelle. No, lasketaan sekin kohta. Eli. Eihän mä saanut laskea. Taas siellä puuttuu 2. Eiku 1. Elikkä sit tähän tulee 6. 1. Elikkä nää on 6. 4 × 6. 24. 24 plus 9 on aivan selvästi 33 ja 42 menee sitten niitä jäähdytysjuttuja. Elämän tarkoitus.
Eli kää. Sitten noita heat conductoreita 42. Pitäisikö mun tehdä samaan tien? Noin. Crafting CPUita 3, YKK. Ja sitten storageja. Help. Näitä pitää tehdä 6, eli mä tarviin construction coreja 6. Ei kun 12. Työpöytää. Ja mikä? Yhden koon storage. No, nää oli helppo tehdä. Eli näitä nyt se 6. Ja katsotaan, että meneekö laskut sinne päinkin. Saahanko tästä valmistaa? Noin. Ja sitten... Niin. Täytelläänpäs nää täältä. Ja tosiaan tossahan on Reborn, eiku mikä se oli. God damn it, täältä puuttuu palikoita. Just menisin sanoa, että tässä olisi kyllä ihan omatkin crafterit, mutta ne ei ollenkaan niin käytännöllisiä. 5. Kyllä, laskin nää ihan oikein, mutta tonne vielä 2 noita. Hei, miten saa waypointin näkymään? Jiistä, kun sieltä löytyy waypointit. Mä en muista, että oot sä pindannut. Tai mikä oli ennen mä oon laittanut waypointin, mutta se ei näy täällä. Niin kun on niin seinejä edessä, niin se näytän niitä jostain syystä. Hämmentävä ongelma. Näet sä kartasta ittees. Kun senhän saa toglettua, hei, että näkyykö se vai? Ei mulla oo waypointtia. Okei. Hei, tää on sitten tämmönen kysymys, oot sä laittanut ne uudestaan sen jälkeen, kun päivitit? Ei, no lait, hei, viittikö käydä sinne Netherin portaalilla ja laittaa mulle waypointin siitä? No, otatko kuule ihan pikku? Ei mitään hätää, mä harhailen se aika. Harhaile ihan raus. Hei, mä laskin väärin. Eli tehdään 3 crafting CPUta lisää. Joo, eli sulle waypointti. Niin tosiaan kun ei itelläkään ole. Joo, ihan hyvä. Tykätäs toi. Ei lää rupee siirtyä. Mä ensin teleportata ennen kuin kerkee. No. Tuolta waypoints ja... Joo, se on hauska juttu, kun sitä melkein aina muistaa tehdä. Mä tuun tohon teleportista, niin mä pöräytän se sitten täällä Netherissä suoraan. Jos tämä jonain kauniina päivänä latautus. Ei mitään hätää. Ja niin kuin tää portali on se näyttää tonne eri paikka, joo. Ei mitään, mä pistän tänne omas. Tää linkkautuu tohon Lassin teleporttiin. Niin sen takia toi ei täsmää, vaikka tohon laittaa ton omaan teleportin. Että... Teleportti. Saitko? Joo. Loistavaa. Joo, siellä voi tulla yksinäinen olo, jos ei tiedäkään yhteyttä, missä on. Mutta siis tehdään toiset 6 nyt, elikkä... Storaken näitä 12. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yto katoo.
6. Kuusi työpöytää ja sitten tehdään crafting CPU:takin, niin näitä 3. Noni. Tarviiko jonkun puolesta mennä nukkumaan? Oi, ei tarvi. Kas. Meillä on tietokone, missä on 12 sivua valmis. Nyt kun vielä kytketään se tonne kaapelilla, niin sit se on jo. Sitten päästään rakentamaan reseptejä ja tutkia, että miten sinne se homma taas menikin. Eli joskus aikaisemmissa jaksoissakin niin, tai sarjoissa on noita tehty ja noin, nyt se yhdistyy tuohon meidän järjestelmään. Periaatteessa sinne suunnit tehdä tuosta kulmastakin, mutta olko, korjaa myöhemmin. Eli siellä meni kaapelit tuonne storage-kontrollerille. Noin. Ja sitten meidän varmaan pitäisi tehdä toi varsinainen niin storage reborn niin crafting computer. Crafting grid. Eikö mikä se? Jaa, mäkin menen nukkua tosta. No mä voin mennä kanssa, niin silloin meitä on se riittävästi. Niin emme rökyllit hiipi kimppu. Noin. Elikkä patterni työpöytä piti tehdä ekana. Ja tosiaan, tosta näytän, että crafteri olisi se, että mihin, mikäs vastaava, mutta näitä joutuu tekemään miljoona, niin toi tietokone vastaa nyt samaa asiaa sitten. Ja katoo taas pattern. Pattern gridi. Eli tarvitaan patternia, advanced processor ja gridi. Tehdään se toi nyt ekana. Patterni. Onks meillä gridejä valmiina? Tästähän puuttuu kaikki. Ei kun construction ja destruction correct ja sitten se varsinainen gridi taas puuttuu. Joku machine case. Noin. Eli gridi. Sitten tarvittiin toi patterni. Ja sitten oli. Tuolta advanced processori. Tungetaan nää tonne soldereriin. Heitetään improved processorit pois. Pattern gridi. Jee. Ja mitäs me tehdään ensimmäisenä? Patternia tietysti. Ota ihan pieni hetki. En oota. Mitä mun pitää odottaa ihan pieni hetki? Noni. Niin sä teit tohon, joo. Tuli niin paljon kloustone, ettei mahdu enää tonne traveerin. No oho, sähän kävit ahkeroimassa. Eli ihan ekana, niin tosta laitetaan patternit tonne koneeseen ja tehdään näin, että oukista tulee oak plankkeja. Plops. Ja clearataan toi. Ja kun painan shiftin pohjaan, niin toi patterni näyttää, että mikä se on. Sitten mun mielestä meillä täällä tuolla oak plankkeja on, niin tehdään niistä niin, että tulee stikki. Näin. Ja kipaastaan viemessä nää reseptit tonne ihan ekana tonne koneeseen.
Sitten päästään katsomaan, mitä se tarkoittaa, kun näin tehdään. Eli kaksi patternia meni sinne, ja kyllähän näitä tänne nyt mahtuu, kun sivuja on 12. Niin. Saadaan automatisoitua asioita. Eli. Onko meillä täällä tikkuja valmiina? Ei. Kato taas. Ei. Täältähän saa tätä koko tästä vaihtua. Stretchattu. Eli katsotaas nytten, niin otetaan tuot tikut pois. Eli nyt ei ole järjestelmästä tikkuja, mutta täällä näkyy, että craft. Nyt tehdään 64 tikkua. Se näyttää, että jotta noin saa tehtyä, niin tarvitaan 32 puuta. Ja noin, ne tehtiin. Nyt me saadaan tässä pikkuhiljaa tehtyä kaikkeen meidän tekemiseen reseptejä. Ja käyn tunkee sinne järjestelmään ja ei tarvii enää käsiin miettiä. Otetaan joku esimerkki tosta, vaikka toi piston on yksi hyvä semmonen, mitä tarvii joka paikassa. Paitsi että tosta. Ja nää on hyvä, kun valkkaa ton ja plussasta laittaa, niin se automaattisesti, eipäs kun väärä kone, tonne. Tuonne laittaa piston, noin. Niin saadaan tehtyä sitten se, kopioi sen tohon ja töräyttää ja nyt me päästään tekemään pistoneitakin sitä automaattisesti. Niitähän tarvii tosi moneen paikkaan. Heitetään. Vaihdetaan nyt takas tonne, noin. Eli tuolla näkyy pistoni saa nyt craftattu. Ja niin pääs edespäin ja niin edespäin, mutta mä halusin tässä jaksossa niin saada alulle mehiläisiin liittyviä juttuja, koska osa meidän raaka-aineista on sellaisia, että mehiläisetkin niitä voisi tuottaa. Ja Forestry on yleensä se, millä mehiläisiä saa, mutta Kendasteri tekee siitä pikkusen semmoista NS-ammattimaisempaa. Niin tehdään ensimmäisenä tosta toi haavi. Ja tosta näkyy skuuppi on Foresterin yleensä, mikä on semmonen manuaalinen työkalu. Ja oikein hyvä, mutta se menee käytön myötä rikki, niin minä en ihan sellaista tee. Ja kas. Pitäisikö tommonen power module vääntää? Tehdään noista. Tehdäänpä se resepti. Kerta nyt aloitettiin. Eli power module. Pistonit opetettiin, opetetaan pronssikiarit. Noin. Ja sitten opetetaan toi power module, koska nyt siihen kaikki muuten tulee automaattisesti. Noin. Ja käydään se, että noin tonne alakertaan. Noh. Oliko sitten semmoinen elevaattoreita tässä modipaketissa? Minkä modi elevaattoreita? Ei kun se tarkoittaa niitä yhden blokin kokoisen. Niin. Mä en tiedä. Nimittäin nyt jos koskaan semmoselle olisi käyttöä. Elevator modi löytyy ainakin. On. Arvatkaaps kuka tekee elevatorita nyt. Mun mielestä meillä villaakin on riittävästi. Tehdään musta. Eli elevaattorit pyrkästään niin, että villat ympärille ja enderpearli keskelle. Ja näin tulee elevaattor. Noin. Sitten se, miten toimii elevaattori, niin tehdään niin, että laitetaan vaikka tähän kohtaan. Kaivetaan se ensin lattian reikä näin, että päästään tonne. Ja kaivetaan tähän yhden blokin reikä noin. Tökätään siihen eka elevaattori. Ja mä tein tän sen takia, että tiputtaudu, että tulee varmasti oikeaan kohtaan heti kerralla. Noin. Ja nyt, kun seison elevaattorin päällä ja kyykkään. Tadaa. Pomppasin teleportsi alakerta ja hyppään samassa paikassa, niin tuu yläkerta. Eli muistaanko mä nyt ne patterit laittaa muisti. Olin tekemässä power moduleja. Ja tässä näkyy, että mitä tää tarvii. Noin. Ja sitten palataan takaisin sinne Kendostryn puolelle. Scooporator.
Yksi kappale, kiitos. Ja tää... hetkinen, latautuiko tää vai ei? Tää vilautti äsken, että olis mukaan, mutta... Katsotaas... Ei se ollut. Nyt se on ladattu. Ja vihdoinkin se hetki, kun ampiaista meitä tässä rinteessä monta kertaa pistely, niin kerätäänpä tältä yksi ampiaispesä pois. Mallin vuoksi. Mistä satuttaa aika paljon, kun rupeettiin sitä pesää tuhoamaan? Ihan vaan niinku vinkkinä. No vähän pisti. Mitä mä sain täältä näin, niin oli Modestrone ja Modest Princess. Ja sitten vähän hunaja. Ei kun toi hunajaken. Käyväs kerään tuo toin. Hei, mihinkäs me ruvetaan vääntämään tää mehiläishommaa? No kuule, tänne joku on tänne suuntaan, mistä mennään nää portaat tonne sun mobifarmille, niin täällä on jo vetty vähän virtaa. Sen pitäisikin laittaa itse asiassa iso arkku, mihin kerää niitä tavaroita ja muuta. Se voisi olla, että semmoisellekin on tarvetta. Mä teen. No teepäs. Mä päästään seuraavaksi mehiläispesään. Eli siihen me tarvitaan... Sehän me tehdään reseptiksi kanssa samaan tien. Katsotaan näin. Tuommoista piireseptableja me ei ole tehty ja sturdycasingia ei. Tehdään se ensin nyt tää. Ja sitten kun meiltä puuttuu sieltä se sturdycasing, mikä on... Minne mä laitan sen arku? Mulla on yksi arkku. Tarvits? Tämmönen kultainen arkku. Hei! Ai, kato. Tiedätkö mitä? Jos sä haluat isoja, niin teepä noista storage-kreiteistä seuraavan tierin juttuja, äläkä näitä arkkuja, kun nämä on niin pieniä. Totta, joo. Niin kuin siitä saa vielä iso. Vielä iso. Joo, se on ihan semmoinen... Glass Panea-resepti tarvii. Noin. Ja sitten kullasta noin. No joo, mä odotan, mä tein reseptin siitäkin sinne. Joo. Oota ihan pikku hetki. Ei ihan tää. Onko joku menossa nukkumaan? Kone on vapaa. Mä voin mennä kans. Tai niin, jos nyt on reseptikoneen vapaa, niin sähän voit... Päimistellä tota noin siinä ja katsotaan saanko mä näyttää meidän... Joo, jäin jumiin petiin. Jäätkö? Jop. Se on mahtava juttu. Siistii. Joo, kyllä mä ajattelin, että tekee resepti mun. Joo. Eli... Nyt meillä on yksi kappale Industrial Apiaryä ja... Muistaakseni tää jossain kertoo, että 20 RF per viettikki. Ja... Queeni puuttuu. No se tehdään käytännössä niin, että laitetaan tosta Modest Princessa ja sitten yksi kuhnuri. Niin näin. Homma on valmis. Ja kun täällä katsotaan nyt sitten. Princessa on liian kylmä eikä ole kukkia. No kukat on korjattu varmaan nopeita, kun käydään keräämässä kukkia tuolta meidän arkusta. Mutta toi liian kylmä, niin toi on sitten vähän... Hankalampi juttu, mutta onneksi me ei tarvi biomia välttämättä vaihtaa, vaan onneksi meillä keltaisia tuolla on dandelionakin. Vaan tehdään tuohon pikkusen lämmitystä tuohon noin ja laitetaan sitä, että vähän kukkia kasvaa, niin pitäis ton korjaantua eli... Tämpäs kukaatkin tonne järjestelmän nyt. Eli tässä on näkyy erilaisia upgradeja ja... No ihan ekana me tehdään reseptistä, niin jälleen kerran, niin nyt kun ruvettiin tekemään. Niin tehdään ensin tää perus frame. Noin. Ja sitten noi kultanugetit on tietysti sellainen, että mihinkä mä nyt tökkäsin. Nugettiresepti, noin. Ja... Nyt
kun näitä enemmän tehdään, niin tehdään saman tien kaikista noista. Eli katsotaan yhdessä kohta, että mikä se on. Yöllä mehiläistä ei lennä, mutta kun laitetaan tommonen, että sinne tulee valot, niin Johanne rupeaa lentelemään yötä päivää. Se on semmoinen hyvä, millä aloittaa. Mutta se, että lämpötilaa enemmän, niin katsotaanpas, missä meidän lämpötilat oli. Tuo oli kuivempi, tuo oli talvi. Lifesome seal, genetic. Heater upgrade. Tehdäänpäs siitäkin resepti. Eli toi mehiläistyyppi on sellainen, että se haluaa vähän lämpimämpää. Ja nyt me tehdään sekin. Mihin se meni? Tuolla. Lähdetään katsoa, että riittääkö yksi, koska nämä on sellaisia, että jotkut, jotka tykkää vielä enemmän kuumasta, niin noita pitää lisätä useampi. Eli katsotaan. Maksimissaan saisi 8. Mutta katsotaan, riittääkö yksi. Laitetaan valot ja toi. Katsotaan hetki aikaa tuossa. No vieläkin liian kylmä. Näköjään. Tehdään toinen. Ja jokainen näistä upgradeista niin lisää sitten virran kulutusta meillä jonkun verran. Tehdään niin, että tehdään kaikki 7. Niin jos tällä vaikka sattuisikin olemaan liian kylmä, niin onpahan nyt kaikki tehty. Eli katsotaas. Mitä? Vieläkin liian kylmä. No seuraava. Joko on parempi? Temperature on hot, humidity arid ja... Mistä mä näin mitään kukkia mikäkin tartti? Olikos nää nyt niitä, mitkä haluaa... Sä tarttet semmoseen portable scanneri, vai mikä se oli? Portable scanner, koska mä rupesin... Katsotaas. Pitiköhän mun tehdä ihan se... Eiku portable analyzer. Joo. Siitä on nimittäin tosi kauan, kun mä viimeksi tein. Tää oli tää Forestryn ja tätä varten piti olla Carpenteri ja... Voi. Mitäs tällä tehdä? Block version of the portable genetic analyzer. Request power and liquid honey. Ja hunajahan meillä ei vielä ole. Eiku niin, sitä oli semmonen blokkiversiokin sitä. Kyllä. Analyzerista. Mutta voisiko tää olla silleen, että nää kaipais kukiks kaktuksia? Mitkä nää Modest. Modestit. Mitä, mulla taisi olla modestit. Mäpä tarkistan, että mitä kukkia mä niille annoin. Kun mä laitan tavallisia kukkia, niin ne ei kelvan. Oliko mulla modestit vai mitä mulla oli? Minkä värisiä ne modestit niinku oli? No mistä? Minä en tiedä minkä värisiä ne. Ootan, mä katon kohta. Ootas, mä enpä tarkista. Ne on tämmösiä... Tämmösiä. Just tämmösiä. No mä laitan kaktuksen vieraan. Temperature hot, humidity arid. Toimiks ne kaktukset? En mä tiedä, kun tää edelleenkin sanoi, että no flowers. Tähän meni ihan... Mäpä tuon näitä, mitä mulla oli. Mitäs sulla on? Mäpä näytän. Tää on jännä. Eiku tää just ollaan biomin rajalla, niin... Niin. Koska eikös kukka oo kukka? Missä sä oot? Mä oon täällä. Sä oot siinä. Täällä. Mulla oli näitä alliumeita. Näitä violetteja kukkia. Mä tökkäpäs... Siinä. Niin, että oliks kukaan tyypillä merkitystä? Mä en tiiin. Kun mun mielestä ei. Kunhan kukka on kukka. Siis kun se on... Vikin mukaan kaktus. No, niin. Mä laitoin yhden kaktuksen. Mikä siinä on, ettei kelpaa? Pitääkö toinen kaktus? Niitä mun mielestä pitää olla useampi.
No laitetaanpas. Mä en muista mitä ampiaisi mulla oli, mutta noin kukaat oli kyllä varmaan. Nyt alkoi tappaa. No niin. Joo, kyllä. Mihin nää lentää? Oliko se toi allium? No ei mitään. En mä kerran laittaa vielä toista kaktusta, ne rupes lentää. Siinä on varmaan joku ollut pieni odotus. Kyllä tässä kaktuksen ympärillä pyörii, että se piti olla. Ja nyt näkyy pikkuhiljaa, niin täällä kuningatar tuottaa tietyn määrän asioita. Tässä se on Partset-komppia. Ja nythän me päästään leikkiin jälleen kerran, niin tuolla Thermal Expansionilla. Joskus meillä on jossain tyhjä. Tonne laitetaan koneet liian täyteen. Eli toi hunajan kerääminen vielä. Katsotaas. Elikkä Centrifugal Separator. Sellainen tehdään tähän loppuun. Enpä muista milloin olisin viimeksi kompassia tehnyt, mutta semmoisen se halusi. Alakerrasta kuuluu ääni. Siellä ihan joku leikkii selvästi Atomic Reconstructorilla. Kyllä. Konstantan. Induction smelteriin. Kuparia ja nikkeli. Kuparia ja sitten nikkeli. Paljon sitä piti olla. Ei, kun noin riitti. Tätäkään ei ole tarvinnut mihinkään. Noin. Ja tökätäs tässä vaiheessa tähän. Siis sä et tehnyt patternien reseptiä vai? Ei, no kun mä tarvii yhden koneen, niin en mä... Tätä ei tarvii enempää. Me saatiin mehiläisvahaa. Me saatiin hunaja. Hii, mitäs tää muuten tekiskään Noin. Eli noista nyt näköjään tulee mehiläisvaha ja hunaja. Katotaas tuolta nyt sitten. Cultivated. Pated. Eli queeni. Katotaas nää dropit tulee. Ei, cultivated. Se oli modestia ne oli. Modest. Ja partset komppeja tulee, joista sitten niin hunaja ja mehiläisvaha. Eli näistä ei vielä mitään muuta saa, mutta sitä mukaan kun me saa päästään risteyttämään noita mehiläisiä tulevaisuudessa, niin me saadaan niitä sitten niin tuottaa erilaisia asioita alkaen vaikka, kun katsotaan tuolta, niin Witherin päät. Joo. Ottaanko ne niitäkin? Kyllä, täältä tulee tämmöisiä Witherskeleton Skull Fragmentteja, joita tulee Witherskeleton Bone Chipeistä, joita tekee Withering Princess. Joo. Mutta se, että saadaan Withering Princess, niin siihen me tarvitaan Demonic Spiteful ja jne. Niin katsotaan seuraavassa jaksossa sitten niin eteenpäin, mutta me kerätään tuohon vähän mehiläisiä varastoon ja katsotaan sitten, että miten niitä päästään risteyttä. Mutta tässä vaiheessa taas kiitoksia kaikille ja se on seuraavan kertaa. Moi!